Siitä lähtee videokäynti. Mulla on tullut paljon uusia tilaajia, uusia seuraajia ja videon katselijoita. Mä en ole hetken tehnyt tämmöistä videota, että kuka minä oikeasti oon. Koutsi on vieläkin verkkarissa, niin kuin huomaatte. No, aloitetaan ihan heti kärkeen. Kuka meikäläinen on? Elikkä, Halosen Niko, Iisalmissa syntynyt, Seinäjoella asusteleva herrasmies niin sanotusti. Tehdään tästä videosta oikeasti semmonen hauska, että ei ole silleen, että meikäläinen selittää tässä, että mitä mä teen työkseni, vaan tehdään oikeasti hyvä video tästä. Mutta joo, mistä lähti idea käyntiin, niin meikäläinen sai tämmöiset inspiraatiokortit. Niin mä katsoin näitä kortteja sellainen tuossa yksi päivä, että täällä on ihan hyviä juttuja, niin sitten mä ajattelin, että no miksipä ei. Mä en ole hetkeä esitellyt itteeni, mun elämässä on tapahtunut viimeisen 5 vuoden aikana törkeen paljon, ja YouTubea mä oon tehnyt ehkä joku 2 vuotta, niin tämän 2 vuoden aikanakin on tapahtunut paljon asioita, mitä moni varmaan miettii, että hei, mikä juttu, mitä tässä on käynyt, mitenkä Nikon sijoitusmaailmassa menee, mitenkä Nikon autojutuissa menee, miten Nikon harrastuksissa menee, näin. Paljon on tapahtunut. Hyviä asioita mun mielestä. Ja varmasti huonojakin matkan varrella. Mutta lähdetään kertomaan, lähdetään videolle. Tämmönen kortti se oli. Sen verran vielä palaan tähän korttiin ennen kuin lähdetään ryskyttämään videoa eteenpäin, niin minkä takia mä teen sommeja, minkä takia mä teen videoita? Mä teen ihan täysin omasta ilostani näitä videoita, koska mä nautin näiden tekemistä. Nää on oikeesti ihan hauskoja tehdä erilaisia videoita, vähän jaaritella kameralle, oppia puhumaan vähän paremmin ja niin kuin tiedätte, mä yritän sanoa erilaisia sanontoja ja ne menee aina. Niin, en sano sitä sanaa, mutta ne menee aina pieleen. Ne ei tule ikinä oikein, mutta mä yritän silti. Samalla opetellaan niitäkin. Mutta joo, nyt lähdetään videolle. No niin, aloitetaan ihan ensimmäistä jutusta. Elikkä ihan tärkeimmästä asiasta. Ai saakeli. Mikäs tässä istuskelissa? Aurinko paistaa. Otetaan rennosti. Ihan ensimmäinen asia, minkälaisessa talossa asuu. Niin, tämän näkös. 3 vuotta vanha. Oma kotitalo. 150 neliötä. Kaukolämpö. Sitä on tässä 3 vuoden aikana sitten vähän paranneltu. On tullut poreammetta, lisäterassia, tiiltä. Sitten on tullut kaikennäköistä pihalle juttua. Niistä löytyy sitten erikseen YouTubesta videoita aika paljon. Ja sitten on erikseen asuntoa esittely video, se kannattaa katsoa. Mutta mä teen uuden videon ihan tässä lähiaikoina, missä esitellään niin kuin asuntoesittely 2.0. Ja sitten varmaan pihoista erikseen. Koska pihalle mä oon enemmän tehnyt päivityksiä. On tänne tullut ilmalämpöpumppuja ja kaikkea noita. Mutta joo, noin 3 vuotta vanha omakotitalo. Ihan tärkeä asia kertona ensimmäisestä, missä sitä asuu, koska ihmiselle on koti tärkeä asia. Ja tosiaan mulla oli tätä asuntoa ennen, asuin rivitalossa ja se oli myös minun omistusasunto. Se on tällä hetkelläkin minun hallinnassa ja se on vuokralla. Siellä on ihan loistavat vuokralaiset. Sitten mulla on yksi toinen asunto tässä 2 vuotta sitten tullut hommattua, mikä on myös vuokralla. Ja sielläkin on loistavat vuokralaiset. Kaikki on aika uusia asuntoja ja tosi siistiä mun mielestä. Ja hyvällä paikalla. Ja kivat pihat. Mutta joo. Mitähän sitä lähtee seuraavaksi kertomaan itestä? Varmaan töistä sitten. Ja harrastuksista. Varmasti on sen verran paljon meikäläisillä uusia katsojia, ketkä ei ole kahtanut sitä asuntoesittelyvideota. Niin tosiaan tässä on tämmönen iso tavallaan, niin kuin mitenkin nyt selittää sitä olohuone kautta keittiö kautta. En mä tiedä millä nimellä nykyään näitä kuhtuu. Sitten on kato 3 eri huonetta. Tuolla viimeisessä huoneessa on meikäläisen niin sanotusti man cave tai työhuone, millä nimellä sitä nyt haluaa sanoa. Mutta joo, teen paremman esittelyvideon sitten asunnosta tässä lähiaikoina. Tännehän on tullut kaikennäköisiä uusia valoja. Toikin valo vissi, mikä tuossa on, niin joku lokkivalo. Sitten nuo ikkunat on aivan jättimäisen kokoiset. Tämä siis tää tila on ihan törkeen korkea. No, mitenköhän minä voisin näyttää teille? Jos vähän verrannollistaa meikäläisen pittuuteen, niin on ne aika isot ikkunat. Nyt samalla kun esitellään asuntoa, niin hyvä esitellä minun paras kaveri. Siellä se meni. Havanan koira. Lempi nimeltä. Lempi on 9 vuotta ja niin kovassa iskussa, että ei usko kukka. Vai mitä Lempi? Onko hyvässä vejossa vieläkin? Onko? Tuu tänne rapsuteltuas. Tuu. Joo, se on mun paras kaveri. Pitää huolehtia, että mä menen lenkille. Don't know when the
hyvä ottaa tuoreeltaan heti kuulumiset. Meikäläisellä justiinsa 8 tuntia takana töitä ja nyt lähdenkö ajelemaan sitten niin sanotusti vapaa-aikaa kohti, niin on hyvä kertoa, että mitä mä sitten teen työksi. Meikäläinen on Atrialla töissä, sikaleikkaamossa, ollut 6 vuotta kohta töissä. Oon tykännyt, monia varmaan kiinnostaa, että mikä niin kuin meikäläisen palkkataso on, mutta en lähde nyt omaa palkkaa kommentoimaan. Mutta sanotaanko, että otetaan koko Atrian palkkataso, niin se on hyvä mun mielestä. Se on parempi kuin jossakin perushommissa niin sanotusti. Se on ihan ok, sillä pärjää hyvin. Että tänne vaan töihin, täällä on ihmisen hyvä olla. Ja on hyviä etuja, esimerkiksi myymälä. Sieltä saali on joskus halvimmalla ostettua. Sitten on Pekkas-juttu, eli meille kerätään semmoisia Pekkas-tunteja. Oliko 8 tuntia kuukaudessa, mitä voi sitten käyttää kaikki omiin mennoihin. Olen tykännyt. Ja sitten tietenkin kaikki normaali lomat vielä päälle. Hyvä työante. Kaikin puolin. Iso firma etuja niin sanotusti. Mutta minä kerron sitten loppuvideon lisää, mitä muuta teen työksi. Mutta tämä on niinku se pääasiallinen palkka lähemmistäkään tulee meikäläiselle. Niin. Nyt kun ollaan videossa päästy vauhtiin, niin moni varmaan miettii, että mitä mä harrastelen. No, lähdetään eka harrastuksen kimppuun. No niin, sitten varmaan moni miettii, että kuinka pitkään mä oon salilla käynyt. Mä oon käynyt 2 vuotta niin kuin silleen tosi aktiivisesti ja sitten sitä enempäin tai vähemmän salilla. Että on ollut hyviä jaksoja ja on saatu reenata vuosikin, mutta sitten on tullut semmoinen jakso, että ei ole reenattu moneen kuukauteen salilla. Että nyt on tämmönen eka jakso, missä on reenattu 2 vuotta silleen aika tosi säännöllisesti salilla. Ja tosiaan PTV-kymi Seinäjoella, jolla tulee käytyä reenaamassa, minun mielestä Seinäjoen paras sali. Kahtokaa nyt tuota valoja ja kaikkea, mikä siellä on, niin sopii meikäläiselle erittäin hyvin. Olette varmaan huomannut, että kaikki osakkeet, kaikki kryptot, kaikki rahastot on aika jyrkässä laskussa. Ja meikäläinen teki silloin vuosi sitten videoita, kun meikäläisellä oli tavoite päästä, että kryptosalakku pääsee 20 000. Ja sehän meni rikki, että heittää. Tuossa on lukemakin 21 000 ja sitten on näköjään 8 000. Niin tätä varmaan kiinnostaa, että missä lukemissa salakku on tällä hetkellä. Niin kaikki varmaan ymmärretään, että eihän se voi olla missään lukemissa. Suoraan sanottuna, miten paljon ne on romahtanut noilta ajoilta ihan käsittämättömästi. Ethereum 4x pois alaspäin, BTC 3x ja puhumattakaan pienimmistä kolikoista, mitä meikäläinenkin omisti. Osa on jopa laskenut niinku, no sitä arvioi eurosta jopa senttiin, niin eihän niillä oikeasti ole hirveet arvoa tällä hetkellä. No, sen verran kumminkin on totta kai ollut viksumies, kaikki on holdannut, kaikki on mulla steikissä, eli ne on lukossa, ne kerryttää korkoa. Ja ne on, niin kuin mä en pystyisi koskemaan niihin, mä olisin pystynyt edes myymään niitä kolikkoja missään vaiheessa tässä. Eli mä joudun vaan holdaamaan ne. Niin. No kyllä siellä yli 10 on siellä pääsalakussa ja sitten pikkusalakkuja päälle. Että kyllähän ne on romahtunut, puolet on lähtenyt kryptosalakusta pois. Sitten on meikäläisen niin kuin rahastot, mitkä on ollut myös aika niin kuin kova sana itselle. Ja mulla on ollut semmoinen kuin pop-maailma, pop-pankin kautta, niin se on ollut oikeasti aika tahkosa rahasto niin sanotusti ja yksi parhaita voittoa tuottavia juttuja, mitä mulla on ollut. Mä oon joka vuosi tullut sitä 1 000 pois. Niin sitten tänäkin vuonna, alkuvuodesta, kun mä hommasin ton Mersun, niin mä ajattelin, että mä voin ottaa sijoituksesta vähän pois. Otin sieltä pop-maailmasta sitten ihan mukavan summan pois ja vein niin sanotusti nollille sen. Ja sitten alkoikin sotaa, niin mä olin, yes, miettikää mikä jackpotti. Otat voitolliset rahastot tyhjäksi ennen kuin alkaa tää hässäkkäkeissi tässä päällä. Se oli tuuria. Nyt sitten sen jälkeen on ostanut lisää sitä. Se on aika lailla nollassa tällä hetkellä, niin kuin mitä mä oon laittanut. Se on niin kuin ihan hyvä. Se on plus minus nolla. Se tähän maailmantilanteeseen näin oikeinkin positiivisesti yllättänyt. No osakepuolelle en ole hirveänä nyt tänä kesänä. En ole muuten itse asiassa kahtonut, mitä mulla ei siellä ole ja mitä summia siellä on. Mutta niin kuin osakepuolelle en ole pumpannut rahaa juuri ollenkaan. Joitakin satunnaisia osakkeita, teknologioja osakkeita on saattanut ostaa, mutta enemmän on laittanut tuonne just sen rahastoon ja kryptopuolelle niin sanotusti. Ja vähän jopa yrittänyt laittaa sukan varten rahaa, mutta ei sitä jää, koska tämä maailman hinnat on niin oikeasti käsittämättömiä. Ja sitten, koska ne kryptot on tällä hetkellä niin halpaa, niin on oikeasti pakko laittaa sinne menemään myös rahaa. Mutta voidaan kryptoistakin jutella lisää, jos sitä kiinnostaa ja ylipäästään noista rahastoista ja indeksirahastoista ja mitä kaikkea tulee tuonne sijoitusmaailmaan tehtyä ja miten mä pystyn omasta pienestä palakastani säästämään rahaa, kun nämä maailman hinnat on, että dieselikin maksaa sen 2,50 pahimmillaan ja mulle tulee ajua ihan sikana. Että miten niistä pystyy vielä sitten oikeasti niin sijoittamaan, niin teenkö mä jotenkin asioita eri tavalla kuin esimerkiksi jotkin toiset ihmiset.
ja tarvitteeko mun nuukailla. No ei mun hirveänä tarvitse nuukailla, niin kuin olette varmaan huomannut YouTubesta, että ihan mukavasti on tullut reissuttua ja tehtyä juttuja. Mutta nyt mä lähden grillaamaan. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Voidaan tehdä tästä semmonen kakkososa, missä kerrotaan vaikka vähän vanhempiakin asioita, mitä on tullut touhattua ennen tätä päivää niin sanotusti, jos kiinnostaa. Mutta pääasia on se, niin kuin sijoittamisessa, urheilussa ja kaikessa. Sä voit katsoa taaksepäin, voit verrannollistaa sieltä asioita. Mutta ketä kiinnostaa se, että mä oon joskus päässyt niin kuin ihan muutaman tonnin sijoituksella päässyt 20 tonnin salakkuun. Ei ketään kiinnosta, koska ei mulla ole enää niitä rahoja. Ne on kaikki kuivunut laskussa. Mä kaikki kiinnostaa se, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Onko kryptot 5 vuoden päästä 10x? Se kiinnostaa teitä. Niin se kiinnostaa myös minua. Kukka ei voi tietää. Mutta minä uskon siihen.